Tervehdys internetin kansalaiset, jatketaan Creeper Worldilla. Eli tuonne jostain syystä haluan tuonne nurkkaan mennä, niin tuonne tässä olevan nyt seuraava pysähdyspaikka sitten sillä välillä. Okei, täällä onkin muutama enemmän. Olisiko se iso vai pientä kriippiä? Otetaan nyt vaikka tuo kaikista isoin sitten. Okei. Jännä, että se planeetta näytti siinä äsken vähän värikkäämmältä, mutta tää onkin ihan harmaata skeidaa, sit kun tänne paikan päälle pääsee. Elikkä, ruvetaanpas hahmottelemaan näitä. Onks tosiaan niin, että tossa on yksi, täällä on nää muutama, mutta muu kartta on niinku kokonaan vapaata riistaa. Kyllä näin on. En mä ainakaan näe täällä nyt yhtään mitään muuta uhkaa. Tuo voisi olla vaikka tuolla takana. Tuota. Mutta tää on nyt, jaa, onkohan tää fiksu? Ehkä tää ei oo fiksu, koska tuossa on aika pitkä matka nyt niinku yhdistää nää. Et ehkä tää voisikin olla tossa. Okei, 1, 2, 3 ja sitten piirretään viiva. Huop. Tätä pitää vähän meikkailla ja sitten täältä sama juttu. Huop. Noin. Okei, aloitellaan näillä. 2 Oreo on tossa aika mukavasti. No joo. Ihan kohtuullisesti. Ja 3. helppo tuossa. Ja tuon saa sitten, kun tuon on pistänyt paskaksi. Että täällä voisi kyllä taas sillä sprayerillä vähän truikkia. 1, 2, 3. Ja tuon. Jeppo. Siitä se alkaa taas. Ruvetaan tätä energiaa taloutta kehittelemään. Noin. Ja tässä varmaan jollain keinolla puolustautuakin koht sillään. Elikkäs. Tehdään muutama tommonen. Pappa. Silmät kiinni ja sinne päin, sillähän näitä pelejä on ennenkin voitettu. Okei. Nyt vähän pitää miettiä, että haluanko olla agro vai. Ehkä mä nyt vielä kuitenkin otan tästä tätä vapaata tilaa, kun on kerta vielä olemassa. Oho, se meni vähän huti. Tuo voi olla pikkasen liian edessä, mutta katsotaan kuinka pitkälle päästään. Ennen kuin todellisuus lyö silmille. Kauhea todellisuus. Piirretäänpäs tännekin ylös näitä. Noin. Ja oispa kiva saada nuokin yhdistettyä. Siispä tein sen. Okei, miltä se täällä rupeaa näyttää? Täällä voisi muistuttaa. Ihan mielellään mennä vielä askeleen eteenpäin.
Ehkäpä toisenkin, niin saatais tuo ore tosta kuntoon. Mortari voisi tehdä ihan hyvää itse asiassa tänne. Suunnilleen tänne. Ja täällä riittää sitten pienempikin. Noin ja. Tuolla on yksi ihan idle. Tohon ja tohon vielä. Ja näitä voisi sit ruveta siirteleen ihan rohkeasti eteenpäin. Tänne tarvii kyllä vielä jotain. Mutta eiköhän se nyt rupee olemaan silleen, että tää ei ole kyllä läheskään niin vaikea kuin se äsken. Ainakin tällä hetkellä vaikuttaa kovasti siltä. Että voi aika huoletta tänne piirrellä näitä kollektoreita vaan. Ei jaksa. Mä oon yleensä paljon pedanttisempi sen suhteen, että tulee nättiä verkostoa näistä, mutta jotenkin nyt ei jaksa. Ehkä mä jotenkin ajattelen vähän katsojakin tässä, että ei laittais niin paljon aikaa tämmöiseen pieneen pipeltämiseen ja säätämiseen. Onhan se nyt aika riskillä ruman näköistä kieltämättä. No joo, ei, sinne ei tarvi katsoa enää koskaan. Se on hyvä. Okei, tuo piti saada. Tuonkin voisi ottaa haltuunsa. Elikkäs mennäänpäs vielä pykälä eteenpäin. Ja Forgeekin voisi kyllä ajatella nyt, kun näitä toteemeja on. Yksi, kaksi, okei, no. On sitä vähemmälläkin forgetettu joskus. Pistetään se nyt vaikka tuohon, se aika turvassa siinä. Nää siirtyis vaikka eteenpäin. Hetkinen, tuona saa tosta suht. Suht heti vaikka paskaksi. Mahdollisesti jopa ehkä. Mut katsotaan nyt vähän mihin tää kriippi tässä asettuu ennen kuin ruvetaan tekemään kauaskantoisia suunnitelmia. Nää vois selvästi olla pidemmälläkin. Joo, tää mortari tekee jumalan työtä tässä. Joo, en tiedä kannattiko tää siirtää kaikki yhtä kertaa. Mut ei se nyt näin mä haitannu. Tonne vähän lisää ja... No tämänkin sais kyllä... No joo. Kai sillä nyt niin väliä. Mä oon nyt täällä, niin hoidetaan nyt tää. Toi vois olla vaikka ihan tossakin. Ja... Okei. Pistetään tää nyt pakettiin kun kerta. Lähempänä ollaan. Voisin mä toisen mortarin kyllä kieltämättä haluta. Forgeen on tullut pariket pistettä jo. Yleensä packet speedillä lähetään. Varsinkin kun on tämmönen taas vähän isompi kartta. Okei. Tuo on varmaan taputeltu ihan tolla. Joo, eihän tässä ole niinku mitään ongelmaa. Nuo toteemit vois kyllä ihan mielellään ottaa kans mukaan tähän energiaverkkoon. Ja okei, se keittyy ja paistuu siellä omissa liemissään 200 asteessa pikkuhiljaa ja se voidaan siirtää huomio tälle puolelle. Pari mortaria sinne. Noin, okei. Ja tossa onkin virtaa jo, okei, tuo on mahtavaa.
Se riittää varmaan koko tälle puolelle melkein yksin, kun tuossa on toi supertykki. Sori. Hikka karkas. Okei, eli kaikki nää on nyt ihan turhaan täällä. Sinne vaan. Ore talteen. Ja kai mun pitäisi sprayerikin rakentaa sitten, kun kerta tuota oreakin on nyt rakennettu. Riittäisikö tuossa? Ei nämä riitä. Joo, ei muuta kuin lähemmäs vaan. Tohon voisi jättää tilan sille nullifierille. Menee sen atsakasi. Mihinkähän nää aggressiivisesti dumppais? Vaikka tuo. Jees, täällä on kaikki kätevästi. Tuon oren vois kyllä ihan tosta ottaa kiinni. Jes, okei, tuo riitti siihen. Nää voi... Jaa, no ehkä täällä vielä on syytä pitää pikkasen jotain... sotilaallista läsnäoloa. Jes, okei. Eli tuo emitteri on aika kusessa tossa, eli sen varmaan saadaan paskaksi. Sen kummemmitta. Näitä kehtaa siirtää lähemmäksi. Aggressiivisesti vaan. Tossakin oli orea vielä. Montakos mulla näitä nyt jo on? Neljäs. Taisi olla hän. Se on aika paljon. Forgissa on tavara. Okei, packet speedia, kiitos. Jos tää vähän piristyis tää touhu tässä. Hiasta kahtella. Hetkinen, mikä meni paskaksi? Okei, tuo. Tuolla tulee vähän yli. Se ei haittaa. Voidaan ihan jatkaa etenemistä tänne. Ihan jatkaa etenemistä. Noi tarvii virtaa. Jes, okei, hyvä. Mä en kyllä tiedä, miksi mun piti noin tehdä, mutta... koska nuo loput gooberit on tällä puolella. Niin... edetäänpäs nyt reippahasti. Mortarit ylös. Ja te kaikki. Paitsi ehkä tuo. Rai ylös. Hetkinen. Tuo vois kyllä lähettää kans jonkun. Hoks. Yes. Okei. Okay. Pikkuhiljaa näitä sieltä kans. En tiedä miksi, mutta mä vaan haluan liikutella niitä. Ei mun kyllä tarvitsisi. Ehkä mä keskityn nyt vaan tähän itse asiaan, eli olennaiseen. Mitä jos laittais mortarin tuohon sittenkin? Se kyllä siivois tän varmaan aika nopsaan.
Mistä tänne saadaan virtayhteys? Varmaan pitää käydä tuota kautta ja sitten noin, okei. Okay. Tuota. Joo, tää pikkasen kyllä kuitenkin pysyy mukana, että muuten toi kyllä valuu liiveille tuo. Okei, näitä kehtaa siirrellä eteenpäin ja... Ei tule kyllä kolmea tarvi. Okei, eteenpäin vaan. Ja tohon riittää yhteys, joo. Noin. Saisiko tätä pakettien kuljetusmatkaa vähän lyhennettyä, jos tuosta leikkaisi. Paketin kuljetuksesta puheella lisää paket speedia, kiitos. Build speedia, kiitos. Okei. Okay. Nullifierilla saatais varmaan molemmat. Samaan kuvaan, ainakin melkein. Okei. Kyllä se varmasti onnistuu, mutta vaatii vähän äheltämistä. Kaikki lähemmäs. Tuokin lähemmäs. Lähemmäs, kiitos. Ja sit 1-1-1-2 targetti. Okei, olisiko siinä? Build speed. Ja samaan aikaan toisaalla, niin tännehän pitää mennä sitten tuohon viimeiseen. Täällä loppu duunit kyllä aika nopeasti. Ja tuo supermortari tekee kyllä hirveitä tulosta. Ei tarvi enää noinkaan montaa. Siis tuokin on liikaa. Tänne voisi laittaa virtaa ja sitten yksi tommonen olisi aika kiva. Onkohan tuo liian vielä uhkeeta? Kokeillaan. Kyllä se siinä pärjää. Pärjäthän siihen. Kyllä se pärjää. No niin. Se puoli on sitä myöten sitten turvallisehko. Voidaan siirtyä eteenpäin sitten tänne viimeiseen. Jesp. Tuo ei ammu tossa ketään eikä mitään. Siirppäs eteenpäin. Samaten tämä. No, en tiedä paljonko tässä nyt tarvii enää. Enää enempää tänne. Totta puhuen. Koska tuo itse asiassa jo riittää. Se tarvii vaan virtayhteyden jostain kautta. Yes, eli lisää build speedia ja maksimiaika. Heva siinä. Okei. Okay. Ei ollut paha. Ei tarvinnut taistella ylämäkeen niin paljon. Meni mukavasti. Jeps. Semmonen kartta tällä kertaa ja kiitos kaikille katselusta ja ensi kerralla taas nähdään. Se on moro.